No me lähdettiin tähän Minecraft-kisaan sen takia, että se olisi semmoinen projekti, mikä oppilaita innostaisi ja ehkä tämmöistä niin kuin energiaviisautta tulisi sitten niin kuin sen toiminnan kautta opittua. Nyt he oikeasti niin kuin itse tekee niitä ratkaisuja ja valintoja siellä Minecraft-maailmassa, mitä he sitten tulee tulevaisuudessa varmasti tekemään niin kuin oikeassa maailmassa. No mä itse merkityt vaan tänne koulun katolle nuo aurinkopaneelit. Ja automaattiset ovet. Niin. Ja lamput. Niin. Kyllä me viime kerralla ihan hyvin saatiin tää alkuun. Siinä pitää olla oikeat mittasuhteet ja kaikki. Me aloitettiin tänään, koska me suunniteltiin viime viikolla. Jaettiin, että kuka tekee mitähän. No ensin tuulimyllyjä ja sitten me aletaan tehdä niinku, kaikki vessat on niinku automaattisia. Silleen. Tämä koko koulu on niinku innoissaan tästä rakennusprojektista, että tosi positiivinen vastaanotto. Kyllä lämmittää mieltä nähdä, miten innostuneesti ja keskittyneesti lapset on lähteneet rakentamaan energiaviisaita kouluja. Ja tämä Minecraft-kisa, tämähän on ihan paras mahdollinen tapa monen lapsen ja nuoren kantilta oppia näitä asioita. No se mun pitää mennä heti, kun mä kuulin tämän kisajutun. Koska se oli kuulosti kivalle.